Hyvä kuulija, ehtoota Studio Patmokselta. Nyt kajahtaa taas Disciple Life-ohjelma, jossa sukelletaan opetuslapsen elämään. Ja Jeesuksen opetuslapsethan oli niitä, jotka sai aikanaan seurata Jeesusta ihan lähietäisyydeltä. Evankeliumin viestikapula on liikkunut Herran voimassa läpi historian niin huikealla tavalla, että oikeastaan kaikkia meitä Jeesuksen seuraajia voidaan nimittää yhä tänä päivänä opetuslapsiksi. No, mites sitten Jumalan perheen jäsenenä, eli opetuslapsena eletään? Disciple Life kiitää tänä syksynä kristityn sudenpentujen käsikirjan äärelle, ja tämän kauden kantavana teemana onkin Opko Goes Katekismus. Tarkoituksena on pureskella yhdessä sitä arvokasta antia, mitä tämä pieni kirjanen kertoo meille Jumalasta, itsestämme, toisistamme ja mihin se meitä Jeesuksen opetuslapsia kutsuu. Mahtava juttu, että olet kuulolla. Tämän ohjelman sulle tarjoaa opiskelija- ja koululaislähetys, eli tuttavallisemmin Opko. Mä oon Anna-Stiina Toppari, koululaistyöntekijä, ja kanssani täällä studiolla on tänään Jani Heino, Helsingin Kansanraamattoseuran opiskelijatyöntekijä. Erittäin lämpimästi tervetuloa, Jani. Kiitokset ja moikka, moi. Yes. Kun mä vielä pari vuotta sitten opiskelin tuolla Suomen Raamattuopistolla Kauniaisissa, niin osallistuin aktiivisesti Helsingin Hehkun kokoontumisiin. Jani, mikä on Helsingin Hehku-yhteisö ja mitä se merkkaa sulle? No, Helsingin Hehku-yhteisö saattaa ehkä kuulostaa vieraalta, mutta kyseessä on siis Kansanraamattuseuran opiskelijatyö. Mm. Eli sitä on alettu kutsumaan nimellä Hehku, koska se on aavistuksen helpompi nimi niin kuin ulkopuolisille ottaa haltuun kuin Kansanraamattuseuran opiskelijoiden ja nuorten aikuisten työ. Totta. Ja meillä on semmoinen niin kuin opiskelijoiden ja nuorten aikuisten yhteisö, mitä yritän tässä kovasti jonkinnäköisen paimenen ominaisuudessa kasvattaa Jumalan valtakunnan tavoille. Ja mä ajattelen, että tässä elämänvaiheessa, kun ihminen opiskelee, niin se on itse asiassa tosi hyvä kohta juurtua Jeesukseen, kun se identiteetti on vähän niin kuin muokkausvaiheessa. Sitä nakuttelee niitä elämänsä palikoita niin kuin siinä vaiheessa kasaa, että millainen aikuinen musta on tulossa. Oi kyllä, osui ja uppostaan. Oikeastaan puhut just mun kokemusmaailmaa tässä. Ja tänään me syvennytään anteeksi saamisen ja antamisen todellisuuteen. Onks Jani sulle sana anteeksi? Onko se semmoinen, mitä on helppo sanoa? No, useimmiten se on kyllä raivostuttavan vaikea sanoa. Mm-hmm. Et siinähän tulee niinku aina tunnustettua, että nyt tuli tölvittyä, nyt tuli satutettua. Mutta yleensä se sitten tekee jälkeenpäin olemisesta jotenkin helpompaa. Ja sitä ei koskaan muista, kun pitäisi sanoa anteeksi. Hei, aivan kohta päästetään Jani sut ääneen kerran katekismuksen opettaan juurikin tästä. Eli Isä meidän rukouksen kohdasta, anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Mutta sitä ennen kuunnellaan Travis Cottrellin esittämä voimallinen biisi Worthy is the Lamb. Hyvä kuulija. Täällä studiossa Anna-Stiina Toppari ja Jani Heino. Oi hitsit, Jani, mulla meni ihan siis kylmät väreet, kun tää biisi kajahti, varsinkin nämä kaikista voimallisimmat osuudet. Ei hitsit, Jeesus. Se oli kyllä äärimmäisen jytäkkää kama. Ja nyt päästään aivan mahtavasti siihen, mistä tämä biisi niin upealla tavalla kertoi. Eli anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Ole hyvä, Jani. Jees, eli tämän kysymyksen äärellä me ollaan aika perustavanlaatuisen pyynnön äärellä. Me tunnustetaan se, että me ollaan sössitty asioita. Se, että tässä meidän yhteydessä Jumalaan, niin siinä on välissä jotain. Me ollaan tehty syntiä ja se pitäisi saada anteeksi. Ja itse asiassa tämän pyynnön jälkimmäinen osa, se ei ole edes varsinaisesti pyyntö. Tämä, että niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Vaan se on vähän niin kuin toteamus. Että näinhän se menee. Että näinhän me annetaan anteeksi.
Ja mua toisinaan vähän niin kuin raivostuttaa, että miksi Jeesuksen piti tämmöinenkin ohje antaa. Että eihän se ole aina helppoa. Välillä niin kuin se anteeksi anto on ihan äärimmäisen vaikeaa ihmiselle. Että sen pitäisi tapahtua noin vaan. Että kun me saadaan syntimme anteeksi, niin sen tum, tosta noin vaan annetaan toisillekin. Ja mä luulen, että Pietarilla oli yhdessä Jeesuksen vertauksessa aika niin kuin samanlaiset fiilingit. Vertaus armottomasta palvelijasta, joka löytyy Matteuksen evankeliumin 18. luvusta. Siinä Jeesus vertaa niin kuin syntiä velkaan. Ja jos katsot vanhoja Raamatun käännöksiä, niin siellä itse asiassa Isä meidän -rukouksessakin pyydetään sitä, että anna meille meidän velkamme anteeksi. Ja se johtuu siitä, että Kreikassa nämä synti ja velka on itse asiassa sama sana, joten niissä on jotain semmoista niin kuin yhtymäkohtaa. Mutta joo, tässä Raamatukohdassa Pietari tulee kysymään Jeesukselta, että kuinka monta kertaa pitäisi antaa lähimmäiselle anteeksi. Peräti 7 kertaa, kun Pietari kysyy näin. Ja tässä pitää niin kuin tietää se taustakonteksti, että Jeesuksen ajan rabbit antoi ohjeeksi, että jos lähimmäinen tölvii sua, niin samasta asiasta on soveliasta antaa 3 kertaa anteeksi. Ja Pietari varmaan ajatteli, että koska me ollaan Jeesuksen seuraajia, me ollaan vähän tämmöisiä kovempia kavereita, oikein hyviä jätkiä, niin me ehkä annetaan 7 kertaa, yli tuplataan se. Mutta Jeesus tapansa mukaisesti vetää vähän mattoa jalkojen alta ja sanoo, että ei kuule Pietari, ei 7 kertaa, vaan 77 kertaa. Ja tämähän ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi alkaa pitää tukkimiehen kirjanpitoa siitä, että kun on 38 kertaa annettu, niin kuinka monta kertaa vielä on siihen 77 kertaa, vaan Jeesus käytännössä sanoo, että hei, me ei aseteta sille anteeksi annolle ylärajaa. Sitä ei vaan niin kuin tule vastaan. Jeesus lähtee tässä kohtaa kertoa vertausta. Ja samalla tämä on tutkimusmatka sekä Pietarin että myös meidän niin kuin asenteisiin, miten me ajatellaan. Ja Jeesus kertoo tämmöisestä palvelijasta, joka on velkaa kuninkaalle 10 000 talenttia. Vertailukohtana, että talentti on noin 20 vuoden perusduunarin palkka. Eli täällä oli velkaa ihan sikana. Ei niin kuin mitään rajaa. Välillä mietin, että miten se on saanut niin ison velan aikaiseksi, mutta se on sössinyt tosi pahasti asiansa. Ja kuningas vaatii, mikä hänelle kuuluu, että maksa velat takaisin. Se kuuluu kuninkaalle. Se on kuninkaan lainaamaa ja hänen rahansa. Ja tässä on siis vaarana, että tämä palvelija joutuu myymään itsensä orjaksi, myymään perheensä orjaksi sille kuninkaalle, antamaan vielä kaikki talot ja maat. Eli tässä on niin kuin koko elämä pelissä. Ja palvelija on tosi inhimillinen. Hän sanoi, että oo kärsivällinen, mä maksan sulle kyllä takaisin. Tässä vaiheessa voi rivien välistä lukea se, että niin, missäköhän ajassa. Sulla on niin kuin 10 000 kertaa 20 vuotta duunia tehtävänä, että onnea yritykselle. Mutta kuningas tässä kohtaa tajuaa, että hän ei tule rahojaan todennäköisesti saamaan. Hän antaa anteeksi tälle palvelijalle. Ja tässä ei sen enempää kuvailla sitä, että kuinka huojentunut se palvelija on, mutta voisin veikata, että hänellä oli jonkinnäköinen niin kuin vapautumisen tunne tässä kohtaa. Ja hän lähtee sitten ulos ja kohtaa toisen palvelijan, joka on hänelle velkaa. Ja tämän velan suuruus on 100 denaaria. 1 denaari on niin kuin keskimääräisen työläisen päiväpalkka, eli siinä on kyseessä vähän reilu 3 kuukauden tulot. Suuri summa, mutta ei mikään mahdoton. Ja tämä velallinen palvelija toistaa tämän saman, että hei, oo mulle kärsivällinen, että mä maksan kyllä takaisin. Mutta tämä palvelija onkin armoton velallistaan kohtaan ja vaatii sitä viimeistä denaaria myöten takaisin. Ja sitten tämä vertaus päättyy siihen, kuinka tätä armotonta palvelijaa niin kuningas kurmottaa, koska tämä armoton palvelija ei ottanut esimerkkiä siitä hänen kuninkaansa asenteesta. Ei ollut niin kuin kiitollinen siitä, että hän oli saanut aivan järjettömän summan anteeksi. Tosta vaan. Mitä tämä sitten kertoo meidän suhteesta Jumalaan?
se, että meillä on syntiä ja meillä on velkaa, niin se kertoo jotenkin sitä, että me ollaan jotain velkaa Jumalalle, jota me ei voida maksaa takaisin. Ja se, että Jumala antaa anteeksi, niin anteeksianto, se ei ole välttämättä sitä, että meistä täytyisi jotenkin tuntua hirveän armolliselta. Ennemminkin se on sitä, että siinä tietoisesti mä luovun jostain mulle kuuluvasta hyvityksestä tai oikeudesta. Vähän niin kuin tämä kuningas luopui siitä, että ne rahat olisi oikeasti olleet hänen. Hänellä oli täysi oikeus niihin. Ja sitten jos me mietitään Jeesuksen sanoja, kun Jeesus sanoi, että antakaa keisarille se, mikä keisarille kuuluu, ja Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu, niin mikä lopulta Jumalalle kuuluu? Mitä me ollaan velkaa Jumalalle? Jos me lähdetään siitä, että Jumala loi kaiken hyväksi. Jumala loi tämän koko luomakunnan siinä, että sillä tavalla, että täällä olisi kaikkien hyvä olla, se on Jumalan hyvä tarkoitus. Ja hänellä on oikeus siihen. Joten joka kerta, kun ihminen tekee tästä luomakunnasta jotenkin niin kuin Jumalan tahdon vastaisen, niin se on vähän niin kuin ihminen edes velkaa Jumalalle. Jumala ei saa sitä, mikä hänelle kuuluu. Aina kun me rikotaan luontoa toista ihmistä vastaan, jopa kun me rikotaan itseä vastaan, niin me rikotaan jotain semmoista vastaan, mikä on ihan mittaamattoman arvokasta. Ja sitä, mitä me ollaan rikottu, niin sitä meillä ei ole niin kuin varaa maksaa takaisin. Ja siitä me jäädään velkaa Jumalalle. Mä jotenkin ajattelen, että tämä pyyntö, jossa pidetään itsestään selvänä se, että meillä on jotain syntiä, jota meidän pitää pyytää anteeksi, niin meillä ei ole muita vaihtoehtoja kuin se, että me vaan tullaan tämän pyynnön kanssa Jumalan eteen, että Jumala, anna meille meidän syntimme anteeksi. Ja tämä vaatii sen, että me oivalletaan se, että me ollaan kaikki lopulta tietyllä tapaa kerjäläisiä. Meillä ei ole varaa maksaa Jumalalle sitä, mikä Jumalalle kuuluisi, kun me ollaan vajavaisesti onnistuttu heijastamaan sitä Jumalan kuvaa tai jopa toimimaan sen vastaisesti. Me ei heijasteta sitä Jumalan rakkautta, mihin meidät on alun perin luotu. Ja mitä tästä voisi niin kuin ammentaa meidän omaan elämään ja omaan opetuslapseuteen? Niin mä jotenkin uskon, että jos sä omassa elämässä oikeasti oivallat tämän, että me ollaan kaikki Jumalan edessä vähän niin kuin kerjäläisiä. Tai jos meidän joku seurakunta oivaltaa sen oikeasti, että ollaan Jumalan edessä kerjäläisiä, niin se vaikuttaa siihen, miten me suhtaudutaan muihin ihmisiin. Se toisaalta aiheuttaa sen, että me ei vähätellä meidän syntiä, mutta toisaalta se, että meissä ei ole niinku semmoista ihmistä murskaavaa tuomiota. Joten tämä on hyvin, hyvin olennainen rukoilla Jumalalta, että anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Ja tähän loppuun haluan vielä korottaa sitä, että tässä toistuu todella monta kertaa sana meille ja meidän. Sen lisäksi, että mä pyydän omia syntejäni anteeksi, niin tämä on asia, mitä Jeesus haluaa, että me rukoillaan myös meidän niin kuin kristityille sisarille ja velille ja kaikille ihmisille, joita me kohdataan. Ja tämä on se pyyntö, johon se, että Jeesus tuli meidän keskelle, eli täydellisen elämän ja kuoli meidän puolesta, on vastaus. Kiitos, Jani, tosi paljon. Mua puhutteli hirveästi toi kohta, kun sanoit, että aina kun me ei heijasteta Jumalan rakkautta, niin Jumalan valtakunnan todellisuus ei toteudu niin kuin Jumala on tarkoittanut. Ja sitten kun Jeesus sanoo, että synti on siinä, että te ette uskoneet minuun, niin kuinka me voidaan heijastaa jonkun semmoisen rakkautta, jota me ei tunneta ja kehen me ei uskota. Että se, että kun oikeasti me saadaan ja ihminen saa löytää Jeesuksen, niin se mahdollistaa sen, että kun me opitaan tunteen, kuka Jeesus oikeasti on,
niin me voidaan vastaanottaa sitä hänen rakkautta ja kirkkautta ja sitä kautta niin kuin heijastaa häntä, kun me saadaan meidän synnit anteeksi. Wow. Ja seuraavaksi me kuunnellaan osuvasti Verkostokollektiivin biisi Hän antaa anteeksi. Haluatko kuulla, mitä koululaisten ja opiskelijoiden maailmassa tapahtuu? Entä haluatko tietää, miten evankeliumi puhuttaa tämän päivän nuoria? Arkkilehdestä löydät kristillisen koululais- ja opiskelijatyön sykettä, raamattuopetuksia ja tietoa tulevista tapahtumista. Voit tilata 4 kertaa vuodessa ilmestyvän arkkilehden ilmaiseksi kotiisi soittamalla arkipäivisin kello 9-16 numeroon 09-612-9940. Voit tehdä tilauksen myös netissä osoitteessa opko.fi/arkki. Hyviä lukuhetkiä! Hyvä kuulija, kuuntele Disciple Life-lähetystä Radio Patmoksella ja nyt pääsemmekin starttaamaan mielenkiintoista keskustelua. Seuraamme on näet liittynyt puhelimen välityksellä toinenkin kansanraamattuseuralainen, Jarkko Lassila. Kuuluuko, kuuntelen? Kyllä kuuluu, kiitos. No moro, lämpimästi tervetuloa Disciple Life-lähetykseen. Kiitos, kun saan osallistua. Yeah. Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvä, alkaa flunssan kourista helpottaa oloa, alkaa jo taas ole toimintakykyinen. Justihin, alkaa elämä voittaa. Kyllä. Hei, me tunnetaankin kansanraamattoseura yhteydestä, mutta kerros hei kuulijoille vähän, että kuka sä oot, mistä tuut ja mitä teet elämässä? No, mä oon Lassila Jarkko ja mä oon Lohjalta kotoisin, mutta nykyään täällä Turun seudulla asustelen ja teen tätä nykyään, on julistustoiminnassa kansanraamattuseuralla töissä. Olin ensin 4,5 vuotta Lehtisen Leenan avustajana ja nyt olen 1,5 vuotta tehnyt yksinään tätä julistustoimea kansanraamattuseuralla. Tällaista minä teen elämässä. Tämmöistä, kyllä. Se on oikein hyvä. Kuulostaa hyvältä. Ja kun Janni opetti äsken tästä anteeksi saamisesta ja antamisesta, eli ihan just näistä opetuslapseuden ydinjutuista, niin Jarkko, tämä on aika huikeeta, kun kerrot just tätä, että mitä teet elämässä tällä hetkellä, kun ymmärtääkseni sun elämän tarina on aika alkanut ehkä vähän eri tavalla, missä oot nyt tässä vaiheessa, niin haluaisit sä kertoa, että millä tavalla anteeksi saaminen ja antaminen on koskettanut sun elämää? No mä elin ennen sellaista elämää, missä ei saanut antaa anteeksi. Tietysti annettiin jonkun verran anteeksi, mutta se kuitenkin jäi aina sinne sisälle, koska piti jotenkin antaa toisille anteeksi, koska niiden kanssa teki yhdessä töitä. Mutta sitten 2010, kun tajusi sen, että Jeesus löysi minut ja uskalsin ottaa hänet elämään, niin tajusin, että pystyn ihan oikeasti 41-vuotiaana aloittaa täysin puhtaalta pöydältä ja saan kaikki mun syntini anteeksi. Niin se helpotti myös sitä, että pystyy antaa anteeksi niille ihmisille, mitkä on rikkonut minua vastaan, niin sellaisesti se on koskettanut mun elämää tällä vuosikymmenellä vasta. Niin. Ja millaista elämää, Jarkko, sä oot elänyt ennen kuin sä oot tutustunut Jeesukseen? Mä tuolla suunnilleen 30 vuotta elin aika syvällä tuolla maailmassa, että käytin kaikkia päihteitä, mitä Suomessa löytyy ja sitten siihen sisältyi rikollinen elämä vajaa 10 vuotta. Tuli vankilassa vietettyyn. Ja siellä oli se, että Herra armahtaa, mutta minä en. Niin siellä ei sitä anteeksi antamisesta paljon välitetty, koska siellä mentiin
mentiin vaan eteenpäin, eikä ajateltu, että jotain pitäisi anteeksi antaa tai pyytää. Harvemmin tuli edes kavereilta pyydettyä mitään anteeksi. Et se oli enemmän sori, niin se oli siinä. Kuulostaa aika raadolliselta todellisuudelta. Sellaista se on, ja nyt on huomannut myös sen, että se on ihan täällä tavallisessakin maailmassa, jolle ei ole Jumalaa mukana, niin yhtä raadollista. Se on vaan hienompaa toimintaa kuin tuolla rikollisella ja päihdepuolella, mutta työelämässäkin on aika raadollista toimintaa nykypäivänä. Niin, niin. No sä kerroit, Jarkko, että elit rikollista elämää, eli sä oot myös istunut vankilassa. Kyllä. Joo. Haluaisit sä kertoa jotain siltä ajalta? No se on, että välillä oltiin 21 tuntia kopissa ja 3 tuntia oli ovi auki. Siinä aikana käytiin syömässä ja tuntipäivässä oli ulkoilua keli kuin keli, niin tiettyyn aikaan. Niin se on aika sellaista erakkomaista elämää, että siellä laitostuu tosi helposti, jos et sä kamppaile sitä vastaan. Ja siellä tulee tosi kyyniseksi, ettei siellä paljon anteeksi antamisesta ja saamisesta kukaan edes tiedä. Eli ilman Jumalaa. Niin, eli voidaan sanoa, että sä olit aika pohjalla silloin. Kyllä. Ja just tää on kyllä niin, niin huikea juttu, mitä Jeesus on saanut sun elämässä tehdä, että voit sä kuvata vähän tätä käännekohtaa, että kun sä olit siellä pimeydessä, siellä todellisuudessa, jossa anteeksi saaminen ja antaminen oli ihan jotain utopiaa, niin mitä tapahtui? Mikä muuttui? Mä suostuin lähteä, kun en päässyt vanhempien mökille viikoksi miettimään, muutanko elämääni vai lähdenkö taas vankilaan, vaan suostuin lähteä sellaiseen kristilliseen päihdekuntoutuspaikkaan, Karismakoti Siuntiossa. Nykyään se on Sanaskoti, mutta silloin se oli Karismakoti. Niin siellä mulle tuli, kun luin raamattua eka kertaa niin, että siitä jotain tajusin, niin huomasin, että Jeesus on täynnä armoa ja totuutta ja hän oikeasti pystyy antamaan mulle ne mun synnit anteeksi ja lähtee tyhjältä pöydältä nimenomaan, mitä yhteiskunta ei ikinä pysty, että aina sä olit tappaja ja rikollinen ja juoppo, menit sä mihin vaan. Mutta se, että sä aloit tutustua siellä, mä 2 kuukautta kamppailin sen asian kanssa, uskallanko ottaa Jeesuksen elämää ja uskallanko päästää siitä vanhasta elämästä irti, mutta se anteeksi antaminen, että joku pystyy antamaan mulle kaikki anteeksi ja rakastaa mua mun teoista huolimatta, niin se oli se, mikä sai muuttamaan ja uskaltaa ottaa Jeesuksen elämään. Ja siitä asti elämä on muuttunut paljon paremmaksi, mutta kyllä se vaatii myös itseltä paljon, että sitoutuu siihen, että uskoo siihen, että Jeesus pystyy auttamaan, vaikkei se tilanne näyttäisi siltä. Mutta. Joo. Koetko, että sulle tuli tämmöinen synnin tunto niin kuin Jeesuksen edessä? Että vähän kyllä eri tavalla, mitä silloin just vaikka vankila-aikana? Ne on, kun ei silloin katunut mitään, niin tulihan se. Ja sitten alkoi huomaamaan, kuinka paljon se oma elämä, kun luuli, ettei se vaikuta kenenkään muu elämään. Sitten mun holtiton elämäni niin alkoi tajua, kuinka siinä 10-20 ihmistä kärsii koko ajan ulkopuolella sen oman elämän. Niin se, että alkoi nähdä sitä, Jeesus alkoi näyttää sitä, että kuinka oikeasti satuttaa ihmisiä tahtomattaankin koko ajan. Niin se oli sellainen, mikä herätti tosi pahasti, että koska ei ollut kulkenut laput silmille, niin luuli, että ei tämä ketään vaurioita, mutta sitten tajus, kuinka paljon se elämä rikkoo kaikki, ketä sun elämään kuuluu.
Joo, ja just jotenkin tästä Jani niin upeasti opetti äsken, että se, että kun me, ei onnistuta heijastamaan sitä Jumalan rakkautta toinen toisillemme, niin silloin se Jumalan valtakunnan todellisuus, että se jää niin tavallaan, että se ei toteudu ja se jää ihan puutteelliseksi. Ja se on se, mä koen, että se voi olla ihan järkyttävä se niin kuin todellisuus ilman Jeesusta. Kyllä. No mitäs Jarkko sitten, että miten sä koet, että miten Jeesus otti sut vastaan? Että arasteliksä mennä Jeesuksen eteen, kun sä tiesit, että sulla on tosi paljon niin kuin sydämellä? Kyllä mä heti kun luki Raamattuun, niin sen tajus heti, että nyt on eka kertaa elämässä sellainen asia, mikä ei oikeasti muutu. Se ei ole huomenna ajattele asioista eri lailla, niin kuin tuolla rikollisella ja huumemaailmassa, niin kama sekoittaa niin paljon ihmisiä, että ne voi olla seuraavana päivänä ihan eri mieltä siitä asiasta ja takki niin sanotusti kääntyy hetkestä. Niin Raamatun kautta näki sen, että Jeesus on eilen, tänään ja huomenna täysin sama. Mutta siinä oli isoin tekijä se, että uskaltaako lähteä, koska se oli kuitenkin se mun turva, oli se holtiton elämä, vaikka se ulkopuoliselta näyttää, että se on täysin sekaisin. Mutta se oli se, minkä mä osasin, missä mun on helppo elää, vaikka se on kaaosta. Niin kun tajus sen, että elämä muuttuu ja joutuu täysin jonkun uuden tyhjän päälle. Ja se rakkaus, mitä on vaikea ottaa vastaan, niin uskaltaako sen ottaa. Et ymmärsi koko ajan, että Jeesus on hyvä, rakastava ja armollinen, mutta uskaltaako itse lähteä siihen muutosprosessiin, koska tajus, kun siellä kävi muutama mun vanha kaveri kertoo omasta muutoksestaan, että se ei ole mikään kuukauden kahden juttu, että se on vuosien projekti. Niin se oli iso kynnys, mutta se justiin, kun sä sait anteeksi ja joku rakasti, niin se oli se voima, että uskalsi astua niin sanotusti tyhjän päälle. Ja tiesi, että Jeesus ottaa kiinni, mutta ei ollut varma, kestääkö itse sitä. Joo. Onko sun ollut vaikeaa antaa itsellesi anteeksi? Se on kaikista vaikeinta. Että toisille oli helppo antaa sen jälkeen anteeksi, kun ymmärsi, että Jeesus antoi mulle kaikki anteeksi. Mutta sitten ne harmitti, että minkä takia on tehnyt tietynlaisia asioita ja miten on voinut satuttaa läheisiä vuosikymmeniä omaa vanhempiaan ja siskoa ja poikaa ja pojan äitiä ja pojan siskoja. Niin se oli iso prosessi, että pystyi alkaa antaa itselle anteeksi. Että sitä mennyttä ei voida muuttaa, mutta tulevaisuus voidaan ja oppii niistä menneisyyden virheistä. Se oli tosi, ettei vieläkään ole kaikkia ehkä pystynyt antaa itselle anteeksi, mutta hyvällä tiellä ollaan. No kyllä. Ja nyt kun sä oot, sulla on uusi elämä, niin millaisia vaikutuksia Jeesuksen tuntemisella ja opetuslapseudella on sit ollut sun arkeen ja just suhteissa läheisten kanssa? Kyllä se on vaatinut myös vuosia, koska sä oot vuosia ollut erilainen ihminen, niin kyllä pojan äidilläkin, niin sillä meni 5 vuotta ennen kuin se usko, että toi on oikeasti pysyvästi muuttunut. Sama meni äidillä ja äiti oli heti oltiin väleissä, mutta nytten jonkun 5 vuoden jälkeen, kun mä olin 5-6 vuotta uskossa, niin se alkoi luottaa siihen, että toi jätkä on taitaakin olla pysyvästi muuttunut. Niin sitten me pystyttiin keskustelemaan tosi syvällisestikin asioista, mutta mun on tarvinnut hyväksyä se, että mä en voi vaatia ihmisiä
puolen vuoden jälkeen, että teidän tarvitse ymmärtää, että mä oon muuttanut elämän, koska sä oot niin kauan tehnyt pahaa niille, niin sun tarvii ansaita se luottamus takaisin. Ja sitä ilman Jeesusta ei vaan saa. Mutta kun se Jeesuksen rakkaus alkaa pikkuhiljaa muuttaa sinuun, niin se alkaa väkisinkin näkyä myös läheisten väleihin, koska ne alkaa huomaa, että toi ennen käyttäytyi tällaisessa tilanteessa eri lailla, vaikka se oli selvinpäinkin, miten se nyt käyttäytyy. Niin se on, että meidän tarvii myös sitoutua siihen, että ne lähimmäiset ei heti usko sitä, että sä oot muuttunut, mutta sä et saa mennä heiltä vaatimaan justiin sitä, että teidän tarvii antaa mulle anteeksi nyt, kun mä oon näin hyvä jo, vaan se, että sun pitää olla armollinen heitä kohtaan, että heillä menee se oma aikansa siihen, että he kykenevät antaa anteeksi ne, mitä niin sä oot heille tehty. Joo. Ja Jarkko, sä työskentelet tosiaan Kansanraamattuseurassa julistustyössä, niin millaista näkyä sä kannat tällä hetkellä? Et miten sä koet, että mihin Jeesus sua ja meitä Jumalan perheenjäseniä kutsuu? Kyllä mä oon nyt ollut sitä, että tämä maailma on niin hektinen ja raadallinen ja koko ajan ihmiset vaan menee aamusta iltaan, koko ajan kiire, harrastukset, työt ja kaikki. Niin on huomannut sen, että seurakunnissa ja meidän kristittyjen tarvitsisi enemmän olla kuulevina korvina, koska ihmisillä on hätää ja niillä ei ole paikkaa, kenelle ne voisi tulla juttelemaan. Että sellaisia tilaisuuksia kuin hyvä ystäväni Seppo Jokinen järjestää, että on vaan sieluhoitokahvila, että hänen kanssaan tulla 15 minuutiksi juttelemaan ja sitten siinä on 3 muuta ihmistä. Niin sinne, vaikkei sitä mainosteta edes, niin siellä on 30-40 ihmistä joka maanantai ja se vaihtuu koko ajan, niin me järjestetään helposti liikaa sellaisia tilaisuuksia, että siellä yksi puhuu ja musiikki on hyvää, mutta ihmiset ei pääse keskenään jakamaan tai purkamaan huolia. Ne ei siinä 5 minuutin rukousjonossa, niin ne ei ehdi sanomaan mitään. Että jos me halutaan, että seurakunnat alkaa kasvaa, niin meidän tarvitsisi myös alkaa kuuntelemaan maailman ihmisiä, mutta myös uskovia ihmisiä, koska uskovissakin on, me ollaan rikki kaikki, niin me tarvitaan toistemme hyväksyntää ja Jeesuksen rakkautta. Just näin. Ja se, että kun Raamattu niin useasti sitä tuo esiin, että Jumala kuuntelee, hän kuulee rukoukset, että jos Jumala on kuunteleva, hän on luonut meidät omaksi kuvakseen, niin eikö sitä enemmän vaan niin kuin, jotenkin tuli tässä nyt, kun puhuit tästä kuuntelemisesta, niin se, että kun me kuunnellaan vilpittömästi toinen toisiamme, niin me heijastetaan sitä Jumalan kuvaa, kuka Jumala on. Jumala on kuunteleva Jumala. On, ja sitten kun me kuunnellaan, niin me kuullaan myös se, pystytäänkö me auttaa sitä ihmistä jollain tavalla, mutta jos ei me kuunnella, niin emme tiedetä edes, millä tavalla me pystyttäisiin. Usein ne on pieniäkin asioita, kun pystyy rohkaisemaan ihmistä lähteä siihen omaan prosessiin, niin Jumala pääsee hänen kanssaan tekemään töitä, niin ihmiset paranee ja ahdistukset lähtee, kun heitä ensin kohdellaan ihmisenä ja rakastetaan sillä, että on aikaa kuunnella. Kyllä. Ja rukoillaan heidän puolesta. Kyllä, aamen. Hei Jarkko, kiitos ihan tosi paljon haastattelusta. On mahtava saada kuulla. Mäkin olen tämän sun storin kuullut ennemminkin, mutta kyllä se on vaan niin vaikuttavaa, että Jeesus on saanut tehdä kyllä ihan mieletöntä työtä sussa. Yeah. Jeesus on ihmeellinen. No niin, on. Yes.
Ja sulle hyvä kuulija, kiitoksia tästä. OPKO tekee tosiaan työtä lasten, nuorten ja opiskelijoiden parissa. Ja tietoa meistä ja meidän kokoontumisista löydät netistä osoitteesta www.opko.fi. Ja kiitos lopuksi ihan tosi paljon, että oot ollut tänään Disciple Lifein matkassa mukana opetuslapseuden äärellä. Hei, siunausta sulle ja rohkeutta elää tätä huikeaa ilosanomaa todeksi omassa elämässäsi. Moikka moi!